Kuparirulla. Kuparikäärö 3Q15 on yksi Kuolleenmeren kääröistä, jotka löytyivät luolasta 3 lähellä Khirbet Qumrania, mutta eroaa huomattavasti muista. Muut kääröt on kirjoitettu pergamentille ja papyrukselle, kun taas tämä käärö on kirjoitettu metallille, kuparille, sekoitettuna noin 1% tinaa. Niin kutsutut kuparikääröt ovat todellisuudessa 2 erillistä osaa alun perin yhdestä kääröstä, jonka pituus on noin 8 jalkaa, eli 240 senttimetriä. Teksti on luettelo 64 paikasta, joista 63 on kulta- ja hopea-aarteita, jotka on arvioitu tonneiksi. Esimerkiksi yksi kuparikääröissä kuvattu paikka kuvaa 900 talenttia, 868 000 troy-unssia haudattua kultaa. Kymmenysastiat on myös lueteltu merkintöjen joukossa muiden astioiden ohella. Ja 3 paikassa oli kääröjä. Yhdessä kirjoituksessa ilmeisesti mainitaan pappisvaatteet. Lopullinen luettelo viittaa asiakirjan kaksoiskappaleeseen, jossa on lisätietoja. Toista asiakirjaa ei löytynyt. Numero 1. Ashorin laakson raunioissa, itään nousevien portaiden alla, 40 tiililaatan etäisyydellä, on hopea-arkku ja sen astiat, jotka painavat 17 talenttia. 2. Hautausmonumentissa 3. kivikerroksella on 100 kultaista harkkoa. 3. Suuressa säiliössä, joka sijaitsee Prestylen sisäpihalla, maan kaukaa pitkin on tiivistetty säiliön laatan reiän sisällä. Hiekan sisällä vastapäätä sen yläosaa. Avaus 900 talenttia. 4. Kuhlithin kummulla on tyhjiä juoma-astioita. Astiassa on uusia astioita tuhkan peitossa, jotka kaikki ovat juoma-astioita, sekä 7. vuoden varasto ja toinen kymmenykset, jotka makaavat kasan suulla, jonka sisäänkäynti on putken päässä sen pohjoista kohti. 6 kyynärää, kunnes yksi saavuttaa upotuksen käytetyn luolan. X, A, G. 7. Vanhassa hautaus Beit Hempanin luolassa 3. kerroksella on 65 kultaista harkkoa. 8 puuttuu. 9.
Itäporttia vastapäätä olevassa vesisäiliössä 19 kyynärän etäisyydellä on astioita ja niiden kanavassa on 10 talenttia. 17 kahden talon välissä, jotka ovat Ashorin laaksossa. Aivan niiden keskellä haudattuna kolmen kyynärän syvyyteen on 2 kattilaa täynnä hopeaa. 21. Sekhahnaan johtavan akveduktin päässä, sen pohjoispuolella, suuren kiven alapuolella. Kaiva noin 3 kyynärän syvyyteen ja on 7 hopea lahjakkuutta. 24. Haudassa, joka on Ha-Kafan joen kuilussa, kun mennään Jerikosta kohti Sekhakhaa, on haudattu talentteja 7 kyynärän syvyyteen. 26. Pyhän luolassa, joka 2 sisäänkäynnistä on itään päin pohjoisen sisäänkäynnin kohdalla. Kaiva 3 kyynärää alas, on kivipurkki, jossa on 1 lain kirja, jonka alle on 40 talenttia. 27. Kaiva kuningattaren palatsissa sen länsipuolella 12 kyynärää ja on 27 talenttia. 32. Dokissa, itäisimmän tasoitetun lavan nurkan alla. Kaiva 7 kyynärän syvyyteen, piilossa on 22 kykyä. 33. Kutsei paile kuuluvalle suihkulähteen lähellä. Kaiva 3 kyynärän syvyyteen kallioperään. On talletettu 80 hopeatalenttia ja 2 kultaista talenttia. 35. Kitronin puro rotkon suulla olevaan kivikasaan on haudattu 7 talenttia 3 kyynärän syvyyteen. 43. Maanalaisessa kuilussa, joka on Beit Tamarille kuuluvan rotkon suuaukon pohjoispuolella. Kun poistuu työläisen Delilstä, ovat varastoituna esineitä temppelin aarrekammioista, jotka koostuvat pyhitetyistä astioista. 44. Napa-linnoituksen kyyhkysmajassa, joka etelässä, tästä puuttuu välistä tekstiä, joka etelässä toisessa kerroksessa, kun laskeutuu ylhäältä 9 talenttia. 45. Säiliöön sisällä kastelukanavia, joita suuri jokipuro ruokkii. Sen pohjakerroksessa haudataan
haudattu 12 talenttia. 46. Lammikossa, joka on Beit Hakeremissä, kun lähestyt sen vasemmalla puolella, haudattu 10 kyynärää, on 62 talenttia hopeaa. 47. Oliivipuristimen alemmassa myllyn kivessä, joka kuuluu Dale of Olivein. Sen länsipuolella on mustia kiviä, jotka mittaa syvyydeltään 2 kyynärää, mikä on sisäänkäynti, johon on sijoitettu 300 talenttia kultaa ja 10 sovitusastiaa. 60. Maanalaisessa kuilussa, joka on käsittämätön teksti, Kurtlihin pohjoispuolella, sen pohjoisessa sisäänkäynnissä, sen suulle on haudattu kopio tästä kirjoituksesta ja sen tulkinnasta ja mitoista sekä yksityiskohtainen kuvaus jokaisesta astiasta.